peiliin. Se on sit 7 vuoden epäonni. Täh? 7 vuoden epäonni, et onneksi olkoon. Hyvää syntymäpäivää. Arvoisa juhlaväki, on tullut puheen aika. Ensiksi haluan tietysti kiittää, että olette saapuneet täikin Sakojuhlajuhlimaan! On kunnialla esitellä! Rakkaille ystäville! Oi Kulta, pomo antoi iltapäivän vapaaksi juhlapäivän kunniaksi. Kulta, mä ajattelin, että jos varattais sieltä nepalilaisesta pöytä. Kulta. Kulta. Joku aletaan juttu. Kato. Nostin lahja. Itelli. Siinä on sellainen lentotutka. Joo. Lentotutka? Joo, siis se näyttää kaikki lennot. Siis se lennon numero, konetyypi, siis mistä se on tulossa ja mihin on menossa. Siis se lentotutka? niin, lentotutka. Tavallaan niin. Vai siis se kone? Siis mikä? Ei kun siis mihin lentokone? Niin lentokone on menossa. Niinku... Tuolla menee yksi. Niin. Nyt mä laitan kameran päälle. Nyt sen pitäis näkyä tossa, mutta ei se nyt näy. Tuo pilven takana. No niinhän se on, mutta ei tää toimi. Nyt se tuli esiin. Nyt tää pimeni. Vittu hyvin toimii lentotutka. Tee mitään.